Ruskiksella ja keskellä mettää ja sitten mun eno oli jostain ostanut. Mä kuulin, että se oli vähittäiseltä hommannut semmosen villyksen, semmosen vähän jeepin tapaisen, vieno vihreä. Ja mun piti mennä kauppaan, sit mä sanoin, että lähetään kimpas, että ei tarvii mun kantaa. Niin. Sitten mä istuin sen syllissä vähän niin sit, ja ohjasin sitä, niin se oli se makea fiilis kyllä. Semmonen kapea tie ja sitten helvetin hiljaa mentiin. Ja niin se oli ensimmäinen semmonen kokemus, kun sitä ennen taidettiin fajakas kilpahevosella tietenkin, mutta se oli eri asia, mutta tämä villis oli ihan eri systeemi, kun pikkujätkänä pääsi siihen niin syliin istua ja niin se oli aika hieno tunne. Sulla on ajokortti ollut vuodesta 2003 eli noin 15 vuotta. Millainen kuljettaja olet? Niin mun mielestä autolla kun ajetaan, niin siinä pitää olla määrätulainen nautinto. Hätälimällä ei kun tuu kusipäitä kakaroita ja tota muutenkin, niin en mä oo semmonen luonne, että mä niinku paukuttelen tuolla henkseleitä ja räppään, että hiljaa hyvää tulee ja siitä nauttii enemmän kuin menee iisisti. Näkee maiseman paremmin. Kun sä oot musiikkimies, rokkikukko henkeä ja vereen, niin millaista musiikkia sä kuuntelet, kun sä ajat autolla? Vai kuunteletko minkäänlaista? En mä kuuntele, kun mun mielestä se on jotenkin taas, jos kuunnellaan kovaa musaa, niin mä oon ihan sehän ei ole hyvä. Monta kertaa joku istuu vieressäkin ja jutellaan, niin että minä katsoin, että hei, miten me täällä ollaan? Mä ihan väärässä mestassa ollaan menossa, kun jätkä hölöttää tosin, niin joku tämmöinen jakopää ja kondiksessa, niin milloin me ollaan hiljaa, niin pääsee perille. Tämä sun nykyinen autossa on kädellä Escalade. Miksi juuri se? Mä en ollut nähnytkään luonnosta tuommoista, kun me katsottiin valokuvia, mä ajattelin, että tuli aika äijää auto. Että sitten kun se on korkealla, niin se on aika turvallinen vielä ja tuommoista. Sitten kun tuli tuohon pihaan, niin silloin mä jäin haavia. Mikä auto. Niin. Ja hyppää sisään vielä, niin wow! Sitten kun se on niin korkealla ja sitten se koko setti, niin ei tuosta enää paremmaksi tarvitse. Ei pääse enää pidemmälle tuosta. Kyllä toi on tuossa, se on piste. Sulla on vuosikymmenten aikana ollut toinen toistaan hienompia autoja. Onko vielä joku semmoinen auto-unelma, jonka haluaisit toteuttaa? Ei ole. Olen ajanut Rollsillakin joskus tuossa, mutta sitten tietysti pitää pysyä nyt kurssissa. Tällaisiin olosuhteisiin. On paljon hienoa systeemiä, mutta kyllä toi on nyt niinku semmoinen, että se on vähän sen auto kuin mäkin. Se pitää olla vähän sen mukana. Että joku sanoo, että se on gangsteriauto, mutta olkoon vaan mikä auto. Nyt on paljon käytetty määrätyissä kuvauksissa noita niin kuin Lincolniakin, että niillä on jonkunlainen semmoinen imitsi, että autossa pitää olla semmoista äijää, niin kuin, että se on semmoinen, ettei se ole liian hepponen semmoinen neitimänä, että siinä on, että se pitää olla tylin näköinen. Se on panssari, niin kuin toki on vähän panssarivaunun näköinen, kun se on niin semmoinen massiivinen. Se on hieno. Escalade. Se on mun nykyinen tyttöystävä. Eikö se ole klassinen nimi jo? Ei se ole ihan sama, mitä se näyttää, mutta kun se nimi on hyvä, niin se kuittaa kaiken. Se on siinä. Eikö se ollut?